tänne HIFK-nurkkaukseen, koska nyt puhutaan Raimo Summasen ensimetreistä HIFK:issä ja siitä, että kyllähän se peli on kiistatta mennyt parempaan suuntaan, mutta onko ansio luettavaksi ainoastaan Summasen CV:hen vai onko se mahdollisesti Ville Peltosen ansiota, onko se Mika Hannulan ansiota, kenen tämä keissi nyt on, koska se pelaa se kuitenkin se joukkue eri ilmeestä. Mä en sano, pelaako se parempaa vai huonompaa lätkää, mutta se pelaa eri ilmeestä lätkää kuin aikaisemmin. Niin mistä tämä johtuu? Kyllä sä otat oikeita henkilöitä esiin, kun sä otat Hannulan ja Peltosen jopa ennen Summasta tässä. Että faktahan on se, että vaikka se valmentaja valmentaisi kuinka hyvin, niin jos se ikään kuin ei artikuloidu sinne kentälle ne puheet ja sitten se suorittava poras ei ole tikissä eikä siellä ole pelaajia, jotka kykenevät niitä juttuja tekemään, niin tässä on nyt varmaan, mä näkisin Summasen valmennusotteen nyt niin kokonaisvaltaisena, että hän valmentaa nyt psyykettä, pelitapaa, tekniikkaa siellä niin kuin aika kokonaisvaltaisesti, niin mä luulen, että Summanen itsekään ei ajattele, että hän on nyt tässä ihan keskellä, vaan kyllä siellä niin kuin pelaajavalmentaja Ville Peltonen vaikuttaa, suorittaja Hannula vaikuttaa, ynnä, että joka jätkä on pikkusen parantanut. Ja mä en näe, että siinä on mitään muuta poppakonstia kuin se, että kun Summanen on mennyt koppiin, niin jokainen tietää, että haluaa välttää sen löylyn, mikä siellä saattaa odottaa sitten. No, jos et pelaa hyvin, niin kato, ihminen, Summasen semmoinen niin kuin vanha ajatus edelleen toimii, että hän ajattelee, että jääkiekko on pikkusen semmoista sotaa, ja sodassa semmoinen pieni adrenaliinitaso, niin, mikä valmentaja synnyttää, ja pieni semmoinen pelkoa vastaan toimiminen, että se on parempi kuin toisen koulukunnan valmentajan ajatus, että siinä rennossa henkisessä tilassa saisi parhaansa irti. Mutta saa nähdä, että toivottavasti Summanen hänen ja IFK:n kannalta pysyy siinä tässä muodissa, koska kyllähän me se tiedetään, että aika lähellä ollaan myös aina sitä rajaa, että siitä voidaan mennä sinne niin sanotusti kovemman valmentamisen, vielä kovemman valmentamisen puolelle. Se on mielenkiintoinen keissi tämä, että Summanen tuli samana päivänä taloon, tai hänen sopimuksensa julkaistiin samana päivänä, kun Mika Hannula naarattiin Bluesista ulos, mutta tämähän tapahtuma meni tietojeni mukaan niin, että Pasi Sormunen sai naarattua Hannulan viimeisenä tekonaan ennen potkuja, sai kaapattua noin kovan kultakimpaleen naapurin pikkuveljeltä Nordikselle. Ja Hannulahan on ollut tämän siirron jälkeen siinä Peltosen kanssa ihan käsittämättömässä lyönnissä, siis ylivoimaisesti kentän paras pelaaja jokaisessa ottelussa Joni Ortion ohella. Ja tämä on nyt sellainen kolmikko, oikeastaan nelikko, jos katsotaan Summanen, Hannula, Peltonen ja Ortio. Niin siinä alkaa olla ihan oikeasti menestyksen elementit silleen, että okei, mestaruus on aika kaukainen haave, mutta kun tämä nelikko saadaan klikkaamaan yhteen sopivalla volyymilla, niin onko mestaruuspuheet, onko se ihan turha unohtaa? Ne on vielä ennenaikaisia, mutta mielenkiintoista on se, että ei niitä ihan täysin tarvitse unohtaa. Ja kyllä mä sitten vielä nostasin hattuani myös Tom Nybundasille, että hänhän sitten lopulta esikuntinen teki siellä sen ratkaisun, että tämä valmentajavaihdos tehtiin. Nostat hattua vai toteat sen, että miten tässä voi kestää näin kauan, että saadaan yksi valmentaja tuotua valmentamaan joukkuetta, koska se oli kuitenkin Petri Matikaisen KHL-loikan jälkeen se joukkue oli ihan täysin tuuliajolla. Siinä kesti 7 kuukautta ennen kuin se saatiin takaisin raiteille, niin älä nyt nosta ainakaan hattua Nybundaselle. Mutta sanotaan näin, että kun vastapuolella oli mahdollisesti neuvotteluja pitkittävä Raimo Summanen. Ja sitten jos siinä ei ollut jotain muuta sillä hetkellä tarjolla, niin kiistatta se meni aivan liian pitkälle. Mutta asetelmahan sarjataulukossa on nyt niin mielenkiintoinen. Mutta kun mä täydennän nyt, mulla on viisikko kasassa, ketäs meillä oli, Hannula, Peltonen, Ortio, Summanen, Nybundas, sinä pitkin hampaan ehkä hyväksyt, mutta löytyy vielä kuudeskin, eli kun on viisi pelaaja, yksi maalivahti, niin Pasi Sormunen, mielenkiintoisella tavalla. Nimittäin mä näen siitä IFK:n pelaamisesta sen, että kun Summanen on tuonut ne omat mausteensa, tietyn terävyyden, hyviä liukuja, paikanvaihtoja ja muuta, 2-1 muodostetaan näin, niin sitten määrätyllä hetkellä, kun IFK on johdossa, niin sieltä löytyy hyvin epäsummasmainen vaihde siitä pelaamisesta, eli ne pojat syöttää ja kiekottelee ja muuta. Niin mä annan siitä tunnustuksen Pasi Sormuselle, Antti Pennasellekin, että on mielenkiintoinen sekoitus nyt, että Summanen ei saanut käsiin ehkä sittenkään niin huonossa tilassa olevaa joukkuetta, että millä se näytti. Se sai käsiinsä henkisessä takalukossa oleva joukkueen, joka oli sinänsä harjoitellut fyysisesti ihan hyvin. Tekniikkakin oli, mutta se henkinen puoli esti sen tekniikan toteutumisen. Eli annetaan kunnia myös Pasi Sormuselle. Kävikö tässä nyt niin, että Sormunen osasi valmentaa
tulokaspäävalmentajana vain yksilöä, eikä sittenkään ihan vielä joukkuetta. Ja nyt kun nämä saa enemmän selkätukea, nämä yksilöt, ja varsinkin selkänojaa, saavat suorituksensa taakse, niin onko nyt tilanne se, että heistä tulee myös automaattisesti parempia ja sellaisia joukkuepelaajia, mitä Sormunenkin tarkoitti, mutta hän ei ehkä ihan osannut vielä maata sitä tavallaan sitä taulua oikein väriseksi. Kyllä se näin oli, että se oli, toi paikka oli niin mahdoton siihen Sormuselle, se vyöry niin äkkiä siihen esiin, että hän oli jopa taktisesti oikeiden asioiden perässä, mutta tavallaan sitten tuli se ensimmäinen 9. episodi siellä, telotuspartio Väänänen iski Peltoseen ja siitäkään joukkue ei ollut toipunut. Et mä näen, että tämä Summasen sisääntulo nyt auttaa esimerkiksi Ville Peltosta unohtamaan sen, että telotuspartio Väänänen hänen kimppuunsa iski. Ja mä katson myös tätä IFK:n koko organisaation reagointia tähän Summasen jälkeen palkkaamiseen. Esimerkiksi nyt viime sunnuntain Hesari, sen kansi oli ostettu kokonaan IFK:n mainokselle, missä luki, että luki suomeksi näin, että on tullut lunta tupaa, otetaan lapiot käteen. Eli siis on myöntää faneille sen, että nyt ollaan moattu useampi homma ja nyt aletaan sitten yhdessä töihin ja tullaan sieltä playoffeihin ja näin poispäin. Niin onko siellä opittu nöyryyttä vai miten se oikein tapahtuu, että se aletaan pyytää tällä tavalla faneilta anteeksi? Sehän oli niin kuin nerokas ilmoitus, mainos Hesarin kannessa ja sehän on hyvin monimielinenkin, että heille on tullut lunta tupaan. Siinä voi käsittää toisinkin päin, että olemme saaneet, nyt on tullut lunta meille tupaan. Ei myönnetä, että onko se syystä vai syyttä, mutta että yhtä kaikki, se on historia ja nyt sitten aletaan niin sillä Summas Peltoslais-Hannuslaisella lapiolla mättämään. Summas Peltoslais-Hannuslais-lapio, okei. Lopetetaan tuohon ja tosissaan IFK on alkanut voittamaan Summasen paluun jälkeen Nordikselle ja se varmaan lienee ainoa tilasto, mitä tässä vaiheessa kevättä on syytä katsoa, mutta tokihan täällä katsotaan myös pelaamisen rakennetta ja muita elementtejä, mutta nyt näyttää hyvältä ja pysytään siinä. Kiitoksia seurasta.